Päivärinta lähtee grindaamaan. Alivoimasta sekuntia pois, ensimmäinen aloitus, se uusitaan. Aloitusvoittoa siitä ringille lupsahtaa ja siinä on Heikkilä paikka ja kiekko väkisin maalissa. Kiekko väkisin maalissa, siinä ei pysty pohjadoksen tekemään yhtään mitään, niin 5 sekuntia. Ainoastaan ehtii tuo erikoistilanne. Larinmaa. Kyllä tämä maali on tilanne, nätti maali! Upeasti viivästyttää Larinmaa tuota syöttöä ja takalaputta. Menee todella lähellä. Hyvä neppi siihen keskustaan, mutta siitä ei pääse mitenkään Heikkilä laukomaan. Ketola odottaa viivassa. Heikkilä ampuu maaliin! Heikkilä ampuu kaukaa lonkkalämärillä kiekon pesään! Katsoin, että se jää kyllä nyt teknisesti niin vajaaksi se laukaus, mutta kyllä se vaan sinne supsahtaa. Siitä. No katsotaan mitä siitä tulee. Tuleeko siitä jopa Leppikoskelle läpi? Ajo yhtäkkiä! Millä? Ensin 3 YV-pönttöä ja sen jälkeen perus alivoiman maali. Virtanen. Suni. Takkunen. Suni. Painaako siitä ranteet lukkoon? Ei paina, kun painaa rannan Robertille! Köykä se prätyn! Järkevä syöttö, minkä Suni sinne laittaa ja Tuto johtaa 3-2. Se on jälleen kerran ylivoima maali. Keuma kyllä vetää maltillista hyvää alivoimaa. Levo. Painat on pitkänä edessä kiekkoon pellissä. Juho Virtanen. Ja se on ihan siinä ja siinä vielä sitten, että jatkuuko ylivoima. Ei taida jatkua, mutta Juho Virtanen on maalintekijänä, laittaa rimasta alas ja peli on Tutalle 4-2. Ketola. Ring. Oi mikä laukaus Leksa Ringiltä! 4-3 ja se jälleen vaihteeksi on ylivoima-asuma. Ranta. Levo. Okei, syöttöä takatolpille. Levo. No siihen pääsee Keuppo väliin. Ja rankkarihan siitä tulee. Hetken aikaa tuomarit katsovat toisiansa syvälle silmiin. Jonka jälkeen kädet pään päälle ristiin. Valtteri Virtanen hankkii joukkueelleen rangaistuslaukauksen. Mutta nyt on paikkakin iso. Nyt on paikkakin iso. Nyt kysytään vähän kylmää päätä. Löytyykö sitä lempäriitä? Veikkaan, että saattaa hyvinkin löytyä. Levi! Järkevillä tassuilla! Parkkinen istuu hetkeksi aikaa sinne maalissa sisään ja miettii, että mitä tässäkin voi tehdä. Ei siinä voi niinku mitään tehdä. Ring aloittamaan Juho Virtasta vastaan todella hienosti. Ring aloituksen voittaa! On se siellä! On! Se menee läpi veskarista! Se melkein menee ylärimastakin läpi. Herranen aika, mikä laukaus Jami Hänniseltä. Valtteri Virtanen. Hieno peli. Virtanen löytää Roope Ranna, joka niittää ranteet lukkoon. Kyllä nyt on kauniita syöttöjä nähty. Roope Ranta nyt tekee tällä hetkellä ihan joka paikasta maalin. Se on hänen toinen maalinsa tähän iltaan. Niin avausottelussakin tehot 1-1, jotta tuota pelaa kiekon jälleen päätyy. Nyt Parkkinen pelaa hyvin ja rauhallisesti mailallansa kiekon. Ja kunnioittaa vielä tuota pelaamattomuusaluetta. Ring. Iskeekö ne illan 4. piste? Leksa Ring! Onko tähän pisteensä tultu, että Leo Ring on sittenkin yhtäkkiä Mestiksen Connor McDavid, kun se tohon keskustaan leikkaa? En tiedä mitä on syönyt. Levo. Kiekko poppii keskustaan, nyt olisi Mäki menossa keskeltä, se taitaa päästä siitä läpi korkkaamaan! Tuleeko siitäkin rankkari? Tuleeko siitäkin rankkari sitten vuorostansa Keupalle vai tarviiko sitä ampua? Kyllä tulee. Kyllä siitä rankkari vielä saadaan tähän ottelun varsinaisen peliajan loppuminuuteille. Teki maalin avauserässä, on tehnyt tänään jo maalin, tekeekö tästä toisen? Iso paikka on Airo joutuu, mutta hän on ehkä kylmäpäisiin pian, mutta ei tarpeeksi kylmäpäinen kuin Pohjanoksa hoitaa. Aivan samanlainen paikka kuin Leppikoski vie sinne pitkälle kämmenelle. Nyt lähtee sitten Parkkinen myöskin maalien taan ja siinä on sitten loista paikka. Vahvasti kamppailee Tuto tilanteessa ja siinä olisi paikka laittaa pelipakettiin!
miten vahvasti voi tilanteessa Lempäri kamppailla? Toi on oikeastaan enemmän Leevi Lempärin maali. Ja siinä se on. Pohjanoksa purkaa. Ai. Yllättäen siellä Saton kasetti pettää. Erittäin raukkamainen teko. Onneksi nyt on varmaan Mestiksen kovin pää vastassa, että se nyt ei sinänsä todennäköisempää ole, että Satolla menee oma olkapää siinä sijoitaan. Se... No siihen palaa sitten kurinpito joskus. Se ei vaikuta mitään mihinkään. Saton kausi loppuu tähän iltaan. Ja se on siinä. Tuto menee puoliväli eriin. Vastaan tulee sananmukaisesti kivikova. Mutta on tää silti jollain tavalla pienimuotoinen ylläri itselle, että Tuto painaa tästä 2-0 keupaa vastaan jatkoon.